Olen Aten service deskin, niin sanotun help desk ja työaseman tukitiimin vetäjä. Vedän semmoista 7 hengen porukkaa, mikä antaa tietoteknistä tukea puhelimitse ja sähköpostilla meidän yritysasiakkaille. Mä tulen 8 töihin, menen työpisteelle, tarkistan ensin meidän puhelinsarjan tilanteen. Sitten tarkistan sähköpostin, onko tullut ilmoituksia esimerkiksi meidän asiakkailta tai sitten jos tämän palveluryhmiltä, että onko asiakkailla kaikki kunnossa, kaikki toimii, netti toimii, palvelut toimii. Sitten seuraavien porukan tilannetta ohjeista heitä. Eli hyvä työpäivä se, kun ei tapahdu mitään ihmeellistä. Meidän alalla, koska annetaan IT-tukea, niin tietokoneen Windowsin peruskäyttö, perusominaisuudet, miten se toimii, miten Windows esimerkiksi 7, se Windows 10, miten se toimii, miten se valikot on, missä ne ominaisuudet on, missä on niin kuin se hallinta, eli ohjauspaneeli, miten sen toiminnot on. Ihan semmoinen perustietokoneen käyttö ja vähän enemmän, että tulee sen kanssa toimeen, koska sitten mitä neuvoo sen asiakkaalle, että miten se toimii, niin jutut siinä, jutut ohjelmat toimii. Jos joku ei toimi, niin sen pitää pystyä selvittämään se, missä se vika on. Se kuuluu meidän tuen piiriin. Ne on osa työasemaa. Ne on osa niitä laitteita, mitä yrityshenkilöstö tekee töitä. Ja se on itse tosi tärkeä laite nykyään. Ne korostuu vaan enemmän. Joku iPad tai tabletti niin korvaa nykyään hyvin pitkälle tietokonetta työasemaa. Et sä tarvitse enää tietokonetta siihen sähköpostin käsittelyyn tai Office, Excelin käsittelyyn tai dokumentin tekemiseen. Ja ne kuuluu meidän tuen piiriin. Ja sen takia on hyvä osata niin kuin yleisimmät puhelimet. Vähintään Androidit, koska ne on Linux-pohjaisia ja aika monimutkaisia, ihan peruskäyttäjälläkin, mutta myös ongelmanselitystä on tosi monimutkaisempia. Tietenkin Apple-laitteet, iPhoneit, iPadit, ne on yleisiä tietysti kuluttajapuolella, mutta myös yritysasiakkaat käyttää niitä paljon, koska ne on hyviä käyttää ja itse asiassa toimii hyvin myös näiden Windows-järjestelmien kanssa. Ja tietenkin nämä Nokian perintönä nämä Lumia-puhelimet on tosi suosittuja, tietenkin niissä on Windows Phone-käyttöjärjestelmä, joka sitten taas toimii erittäin hyvin Windows-tietokoneen kanssa. Eli puhelimeen ja tablettien on hyvä osata vähintään ne Androidit, mutta mielellään Apple-laitteet. Koska niistä kysellään tai tulee yhteyttä, on hyvä osata neuvossa ja ennen kaikkea ratkaista niitä toiminta-ongelmia. Mä oon merkonomi. Ihan liiketalouden merkonomi. Ja opiskelen itse nuorena aikuisena. Valmistuin 2001-2024-vuotiaana. Siinä ennen pidin niin yläasteen jälkeen pidin välivuosia ja erittäin terveellistäkin syistä, mutta sitten menin myöhemmin opiskelemaan merkonomiksi, valmistuin sieltä ja sen jälkeen tein sitten ihan perushommia. Olen puhelinmyyjänä, olen ollut esimerkiksi Elisalla asiakaspalvelussa. Se on itse auttanut minua tähän nykyiseen hommaan. Koska tämä helpdesk-työ on puhelintyötä, se on puhelintyötä asiakaspalvelutyötä. Ja siellä sai, esimerkiksi Elisalla sai tosi hyvän kokemuksen puhelintyöstä ja asiakaspalvelusta. Ja mutta ennen kaikkea toinen syy, millä pääsin tähän työhön, on harrastukseni. Mä oon ihan lapsesta asti ollut IT-nörtti. Näpertänyt tietokoneiden kanssa Windows 3.1 asti, 95, 98, 2000, XP. Niin mä oon harrastunut ja näpertänyt koneen kanssa ja oppinut ne aika pitkälle. Ja kun mä aikanaan hain tähän hommaan, niin se harrastuneisuus, se, että mä olin kiinnostunut ja halusin niin osata nämä, plus se, että mulla oli puhelin asiakaspalvelusta kokemusta, niin mä tulin valituksi. Toki seuraa alaa, se vieläkin kiinnostaa, koska tekniikka kehittyy nopeasti, mutta ennen kaikkea tämä työ itsessään pakottaa kehittymään. Kun ollaan tukihommissa, niin me asiakkaat ottaa aika usein niin kuin itse käyttöön uusinta tekniikkaa. Ja meillä itse otetaan, meidän firma itse ollaan niin kuin ensimmäistä joukosta, voidaan sitten niin kuin, toki tarjota meidän asiakkaille myydä näitä uutta tekniikkaa ja myös antaa tukea. Mutta ennen kaikkea, jos ajatellaan meidän työtä yleensä niin kuin IT-alalla ja tämmöisessä niin kuin asiakaspalvelutyössä ja tekniikka kehittyy, niin kaikkein tärkein on oikeastaan oppimiskyky. Koko ajan vähän kuulolla, että mitä uutta tapahtuu, tai jos huomaa, että siellä on jotakin uutta tullut, tai tullut uutta tekniikkaa, jotain muutoksia, niin heti on korvalla, kuuntelen, pistän ylös sen, ja se tarvitsee selvittelemään niin kuin eri osapuolien kanssa.
ja sitten teen sitä vaikka ohjeen meille. Eli tämmöinen oppimiskyky tarkkana hermolla ja hermolla, jos ne hetkessä hermolla oleminen. Mä oon tarkoitusti tehnyt sen, että mä en vie kotiin, niin mulla kotona on Apple iMac. Koska töissä väännän Windowsia muiden kanssa ihan tarpeeksi. Mutta kotona mä haluan rentoutua. Ja mä käytän sellaista Mäkkiä. Ja mä vaan käytän sitä. Okei, okay. Loistavaa.